PP-Utrecht piti usean vuoden tauon näiden messujen osallistumisista, ja kunnes nyt sitten, kun on ollut paljon uutta kerrottavaa ja jollain tavalla messut on taas tehnyt jonkunnäköisen comebackin, eli siellä on, me koettiin, että nyt on aika mennä taas ja olla mukana. Venemessuille lähdimme mukaan, koska meillä on aika paljon tarjottavaa niin veneilijöille, veneiden varkauden ehkäisyyn, paikannukseen sekä sitten ihan satamien turvatekniikkaa, eli erilaisia lukitusjärjestelmiä ja videovalvontaa satamiin. Palaute oli ja kokemus messuista oli todella hyvä, että siellä oli tällä kertaa liikkeellä paljon ammattilaisia. Ja nyt tänä vuonna saatiin todella hyviä kontakteja, joita nyt työstetään, ja ne on johtanut ihan suoraan kauppoihin. Saatiin isoja kansainvälisiä asiakkaita jopa, eli ollaan äärimmäisen tyytyväisiä. Ammattimessut on aina ammattimessuja, ja täällä kohtaa yleensä niitä todellisia asiakkaita. Ja on oiva paikka esitellä uutuuksia. No me esitellään tätä meidän uutta lukitusratkaisua, Dokkan Lock, joka on aika ainutlaatuinen muu maailmassa. Ei ole oikeastaan vastaan vajennettelemaan olevat missään. Samalla me esitellään uusia paikannusratkaisuja. Se on viety huomattavasti pitemmälle kuin nämä aikaisemmin markkinoilla olevat. Ja lisäksi on kaiken näköisiä yleensä turvaratkaisuja niin rakennuksille kuin kuljetuksiin. Kuinka paljon sopimuksia tuli yleensä niistä messuista vai? Messu on aina vaikea mitata, mutta jos saadaan 10 hyvää kontaktia, joita voidaan käsitellä messujen jälkeen, niin on vähän tyytyväisiä.